it all in my fantasy. Were you only imaginary? Paras biisi. Aina tulee lempibiisi radiosta, kun sen avaa. Mitä teille kuuluu, murmelit? Mä oon yllättäen taas matkalla tanssimaan. Ihanaa. Mä en oo päässyt pari päivää, hirveet tiedotusoireet. Hei, mulla on tullut paljon hyviä kommentteja ja hyviä kysymyksiä. Yksi hyvä kysymys, mikä mulle laitettiin, oli rasvan määrästä. Rasvan määrästä. Että kuinka paljon rasvaa mä syön, kun mä noudatan tätä korkeahiilihydraattista, vegaanista, vähän rasvaista ruokavaliota. Että vähennänkö, olen mä vähentänyt tietoisesti mun rasvan käyttöä. Ja kuinka paljon sitä sit tulee niin sit syötyä päivän aikana. Silloin kun mä 5 vuotta sitten aloitin tämän ruokavalion, mä olin niin raaka vegaani, henkeä veren asti halusin olla raaka vegaani. Ja mä laskin hirmu tarkkaan silloin, kun mä aloitin kaikki mun kalorit, kaikki ruoat, mitä mä söin, kaikki pähkinät, siemenet, niin mittasin oikein, niin kuin, että kuinka paljon mä saan syödä, ja kourallisia, ja avokadoja, puolikkaita, 1/3, 1/4, ja pidin huolen, että se rasvan määrä pysyy alle 10% mun kokonaiskaloreista. Se oli, niin kuin, se oli tärkeää silloin mulle. Mä halusin niin kuin, tehdä sen oikein, sen asian, ja mulla olikin tosi hyvä olo silleen, että mä opin tosi paljon siinä, kun mä olin tarkka ja mä sain kuitenkin syödä tosi paljon ja hyvin ja mä olin silleen niin tyydyttynyt sen ruoan kanssa. Mut nykyään siis, siis mulla on edelleenkin se sama periaate, että mä syön niin kuin tavallaan whole food fats. Elikkä en käytä öljyjä ollenkaan, tai vältän ainakin viimeiseen asti. Mä en kotona en käytä. Öljyjä ollenkaan. Tai jos käytän, niin hyvin harvoin ja minimaalisesti. Joskus mä oon tehnyt popcornia, jos mulla on ollut kylässä jotain mun kummipoikaa tai jotain, mulla on tehty popcornia tai vieras. Niin oon tehty kokosöljyä popcornia, mutta hyvin harvoin. Eli mä syön kyllä tosi paljon niin kuin siemeniä ja pähkinöitä ja avokadoon kanssa niin kuin semmonen herkku. Myöskään laske sitä silleen, että mä oon silleen niin vapautunut siitä, että mulla ei ole sille ei ole enää niin väliä mulle, että onko se, meneekö se nyt siihen 10% vai ei. Että mä en laske sitä todellakaan, mä en niin mitenkään laske. Toki mä oon silleen tietoinen, että tiedostaan ja syön, että mä en niin mätä sit niin kuin niitä pähkinöitä tälleen mutta se ei ole niin kuin, tai avokadoja silleen näin omaa, että mä oon silleen niin kuin tietoisesti syön. Että ne ei ole niinku silleen semmoista perusruokaa, että ne on semmoista lisuketta. Esimerkiksi se papumössö, papukasefpähkinä levitä, mitä mä syön sitä kyllä joka päivä, se on niin hyvää. Mutta niin se on niinku lisuke. Mä laitan sitä perunan kanssa, mä syön sitä riisikakun päällä. Ja se on kuitenkin suhteellisen vähän rasvasta, koska siinä on kuitenkin vähemmän sitä niitä pähkinöitä kuin sit sitä papua, vaikka se onkin semmoinen hyvin kermanen ja tosi herkullinen suorastaan. Ja mä en oo mitenkään pakkomielteinen sen rasvan suhteen enää samalla tavalla kuin silloin aikaisemmin. Mut mä en myöskään, mulla ei ole mitään käsitystä, kuinka paljon mulla tulee sitä rasvaa päivän aikana. Siis jos ajattelee, kun te näette, mä oon tehnyt paljon videoita, mitä mä syön päivän aikana. Esimerkiksi tänään mä oon syönyt aamulla mä tein ihana superkaakaon. Sitten mä join jonkun eilisen vihersmoothien jämän, joka oli siis tämmönen pieni pullo. Ja sit mä olin kaupungilla. Siihen kaakaoon tulee semmonen vajaa kourallinen kasvipähkinöitä. Et semmosen määrän mä tykkään laittaa, että se tulee näin kiva kermanen. Sitten olin kaupungilla, mä join siellä semmosen pienen vihersmoothien, joka oli kyllähän täysin rasvaton. Sitten olin kotiin, mä söin riisikakku ehkä jotain 4-10 ja sitten mä laitoin siihen päälle sitä mun levitettä ja hermamaareja ja söin niitä, sitten söin vielä sikana noita
tai jotain sellaista, niin ne silloin mulle tulee usein ihooireita ja vatsaoireita. Nauttia elämästä ja syödä hyvin ja juoda hyvin ja liikuttaa itseään semmoisilla tavoilla, mistä te nautitte.